Mä oon kirjailija ja yksi yleisimpiä kysymyksiä, mitä mä saan, on se, että kuinka paljon kirjailijuudella tienaa. Käydään läpi se, että kuinka paljon siitä yhdestä myydystä kirjasta oikein saa. Ja otetaan tuoreimmat tutkimustiedot. Kirjailijaliiton vuoden 2025 tekijän palkkioselvityksen mukaan paras tulolähde kirjailijalle on kovakantinen kirja. Yksi myyty kovakantinen kirja tuo kirjailijalle tuloa keskimäärin 3,13 € miinus verot. Pokkareissa eli pienissä pehmeäkantisissa kirjoissa tämä korvaus on vähän pienempi, keskimäärin 55 senttiä kappale, miinus verot. No entäs sitten, kun se kirja kuunnellaan äänikirjana jostain suoratoistopalvelusta? Jos se kirja kuunnellaan alusta loppuun asti, se tuo kirjailijalle keskimäärin 57 senttiä. Tämä korvaushan riippuu hirveästi siitä, että kuinka pitkä se äänikirja myös on. Pidempi äänikirja tuo enemmän tuloja kuin lyhyt. Ja jos taas tämmöinen sähköinen kirja eli ääni- tai e-kirja on ostettu omaksi, niin se taas tuo kirjailijalle keskimäärin 1,03 € miinus verot. Jos sä lainaat kirjastosta kirjan, niin kirjailija saa siitäkin korvauksen. Tänä vuonna se korvaus on 25 senttiä per lainaus. Esimerkkinä, jos sun kirjaa ostettiin kovakantisena 100 kappaletta, pokkarina 100 kappaletta, sitä kuunneltiin 100 kertaa jostain suoratoistopalvelusta, niin sä tienasit kirjailijana 473 € miinus verot. Jos tää kuulostaa sun mielestä pieneltä summalta, niin sitähän se kieltämättä on, mutta tää on se syy, minkä takia kirjailijat on tosi kiitollisia siitä yksittäisestäkin ostetusta kirjasta, eli paras tapa tukea sun lempparikirjailijaa on ostaa omaan hyllyyn kovakantinen kirja. Nämä myyntitulot ja lainauskorvaukset ei suinkaan ole kirjailijan ainoa tulomuoto. Ja tulee esimerkiksi myös apurahoista, esiintymisistä, muista kirjoitustöistä, mentoroinnista, mutta tämmöiset alkaa olla aika harvinaisia. Monet kirjailijathan siis rahoittaa sen kirjailijan ammatin käymällä päivätöissä tai vähintään sivutöissä. Kertokaa hei tuossa kommenteissa, että mitä ajatuksia tää herätti, ja kertokaa, jos haluatte kuulla lisää näistä kirjailijoiden tuloista. Mä voin esimerkiksi omistaa kokonaisen videon vaikka noille apurahoille ja kertoa, että paljonko mä oon niitä itse saanut.